Moikka! Apua, mun jännittää hirveästi. Mä en ole koskaan aikaisemmin tehnyt videopostausta, joten pyydän, olkaa armollisia. Ajattelin mennä järjestyksessä, mä en ole sortteerannut näitä kysymyksiä mitenkään. Nämä tulee siinä järjestyksessä, jossa on kysytty, eli aiheet saattaa hyppiä aiheesta toiseen. Ensimmäinen kysymys. Oletko koskaan kokeillut, pelannut, harrastanut pidempään jotain pallopeliä tai joukkuelajia? En. En oo mikään joukkueurheilija. Mä oon pienen haaveilin jääkiekkoinen urasta. Musta piti tulla ensimmäinen nainen NHL:ssä, mutta eipä sitten tullut. Lappeenrannassa ei Saipalla niihin aikoihin ollut edes tyttöjen joukkueita. Ringettä, jos saan pelata, mutta ringettä nyt ei oo mikään validi joukkuelajivalinta mulle ollut. En oo pelannut ikinä mitään joukkuelajia. Kävin muun muassa Jenkkifutis joukkueen tryouteissa vuosia sitten ja olisin päässyt siellä joukkueeseen, mutta joukkuelajit on aina jäänyt. Mä en ehkä ole niissä. Ne ei ole ehkä mulle. Ehkä jatkossa jossain välissä pitää kokeilla jotain. Lacrosse olisi kiva kokeilla. Ja rugbya. Seuraava kysymys. Heips, miten koira on ottanut sinut lauman jäseneksi? Onko ollut jotain skismoja? Koira-aiheisia kysymyksiä ja kommentteja tulee mulle hirveästi ja postaustoiveita koirasta, mikä on sinänsä huvittavaa, että treeniblogia pidetään. Koira ei tänään ole täällä, mä olisin muuten pyytänyt sen moikkaamaan teitä, mutta koira on tänään töissä niin kuin kaikki arkipäivät. Miten koira on ottanut lauman jäseneksi? Hyvin. Ei ole ollut mitään ongelmia, vähän ollaan jouduttu. Se on kuitenkin aikuinen iso koira, niin jouduttu vähän käymään sitä tappelua, että kuka määrää ja näin, mutta hirveän hyvin on mennyt, että välillä vähän tulee riitaa, että missä välissä keppi pitää jättää metsään ja milloin sen saa tuoda mukaan lenkille. Seuraava kysymys. Käsittääkseni tapasit miehesi CrossFit-salilla. Parhaat vinkkisi kanssa-crossfittajan iskemiseen. Itse asiassa, jos tarkkoja ollaan, me ei tavattu CrossFit-salilla. Aki ei ole crossfittaa, vaikka on CrossFit-salillakin viihtynyt vähäsen. No, ei tavattu tosissaan CrossFit-salilla, mutta miten mä antaisin vinkkejä kanssa crossfittajan iskemiseen? Jos ette yhtään lukenut mun blogia ja tiedätte niitä, kun crossfittajan treffeillä postauksen, niin tiedätte, että mä oon näissä asioissa ihan susi huono. Miksi multa kukaan kysyisi ihmissuuden vinkkejä? Ehkä mä sanoisin, että kannattaa olla oma itsensä ja kiva. En mä tiedä. Mä en ikinä osaa näitä. Mun vinkki, jos mun pitäisi mennä iskeä joku samalla salilla treenaava, mä odottaisin siihen asti, kun olisi pikkujoulut. Vetäisin hirveät perseet ja lähestyisin sitten sen jälkeen, kun on vähän rohkaisuryyppyä otettu. En osaa sen tarkemmin neuvoa, mutta mä sanoisin, että oma itsensä ja kyllä se kemia. Jos sitä kemiaa on, niin sitä on, mutta jos ei ole, niin sille ei valitettavasti voi mitään. Seuraavaksi vähän laajempi kysymys. Miten CrossFit on muuttanut elämääsi? Monellakin tavalla. Totta kai sillä tavalla, että niin kuin voimien ja ketteryyden ja kaiken tällaisen suhteen, mitä CrossFit kehittää, mutta myöskin mun mielestä aika paljon tuonut muunlaista sisältöä elämään, niin myöskin kehittänyt henkisesti. Kyllä mä uskon, että sitä ehkä luottaa enemmän omaan kroppansa ja siihen, että mitä se pystyy, mitä se jaksaa. Että mä oon menossa reilu viikon päästä juoksemaan maasto puolimaratonin, ja mulla ei mitään epäilystä siitä, että kun mä jaksan sitä juosta. En tiedä, voi olla, että osoittautuu luulo vääräksi, mutta ehkä semmoinen yleinen luotto siihen, että kroppa jaksaa enemmän kuin luuliskaan, niin sitä on tullut lisää. Totta kai sellaista erilaista struktuuria elämään ja siihen, että se treenaaminen on entistä enemmän osa ihan niin kuin normaalia elämää ja arkea ja hirveästi ihmisiä ja hirveästi kaikenlaista kivaa muuta tekemistä. Että kyllä sanotaan, että se on aika kokonaisvaltaisesti muuttanut elämää ehkä toisella tavalla kuin aikaisemmat urheiluharrastukset. Ehkä siinä huomasi, että on löytänyt jotain oikeaa. Mutta mä ymmärrän myöskin, että se ei kaikille sovi, että saattaa olla myöskin aika kokonaisvaltaista. Ei se tietenkään täydy. Voi se olla, että käy pari kertaa viikossa jotain turaamassa ja siinä se, mutta kyllä siihen helposti saa se niin elämäänsä jollain tavalla niin vietettyä vaikka vähän CrossFit-kuplassakin, jos niikseen tulee. Mutta kyllä mä sanoisin, että pääosin oikeastaan kaikki, mitä siitä on tullut, on ollut positiivista. Toinen kysymys samalta kysyjältä. Mitä sanoisit henkilölle, joka on pitkään ollut kiinnostunut CrossFitista, mutta joka ei uskalla mennä edes kokeilemaan lajia?
ärsyttää itseänikin, kun en kysyne keräämään tarpeeksi rohkeutta, että marssisin sekaan. Mitä mä sanoisin sellaiselle ihmiselle? Sanoisin, että menkää vaan. Ei siinä ole mitään pelättävää. Ei tarvii olla hyvässä kunnossa, ei tarvii. Ja tämä koskee ihan mitä tahansa lajia. Totta kai mä ymmärrän sen, mä vihaan sosiaalisia tilanteita. Mä oon, vaikka ei välttämättä uskoiskaan, mä oon hirveän ujo ja semmonen pelkään erilaisia sosiaalisia tilanteita. Niin tiedän että se ensimmäisen kerran kun menee, niin se on ihan hirveetä. Mutta sitten siitä se lähtee. Sitten kun on käynyt kerran, se muuttuu hauskemmaksi. Jos on kivoja ihmisiä ja kyllä siitä pääsee mukaan. Ennemmin tai myöhemmin, vaikka on aluksi, mitä jargonia nämä puhuu. Ja eikä tosissaan tarvitse olla hyvässä, koska kaikkihan siellä aloittaa jostain. Ja seuraava kysymys. No, tykkäätkö voileipäkakusta ja mikä on sun suosikkimaku? Joo, tää taisi olla esimerkki kysymys, jota voi kysyä. Joo, kyllä mä voileipäkakkua syön mielelläni. Muutaman kerran vuodessa, kun sitä saa itse, en sellaisiin hommiin jaksaa ruveta. Saa kutsua mut voileipäkakulla, jos joskus sattuu tekemään, voin tulla juhliin syömään. Suosikkimaku voileipäkakussa. Sellainen old school, perinteinen. Lihaa tai kalaa. Semmonen oikein niin kuin perinteinen, missä on kurkkuviipaleita sellainen päällä ja tomaatteja turattu siihen. Se on hyvä. Suosikki olut. Mä oon ehkä IPA-mään naisia. Että jos juodaan olutta sellainen maun vuoksi, niin joku semmonen hyvin humaloitu. Mä tykkään oikeastaan monen tyyppistä olusta. Totta kai sitä on niitä hetkiä, joilla on semmonen kevyt peruslaager menee erinomaisen hyvin. Esimerkiksi jos sitä pitää juoda litra aikaa vastaan, niin sellainen perusbissa on siihen ehkä kuitenkin parempi.